kukaan juhannut tai ennen juhannusta. Mistäs päin tytöt on tulleet? Tulee Tampereelta. Tänä yönä. Paljonko järjestysmiehiä on täällä? 500 tietojen mukaan. Mistä päin on tulleet? Niitä on aika paljon ympäri Suomea käsittääkseni. Mistä päin te olette? Raumalta. Jaha. Kotoisia järjestyksenvalvojia. Ei järjestyksenvalvoja. Lipunmyyjiä oikeastaan. Kertokaa, mistä päin olette? Seinäjoki. Seinäjoki. Kyllä. Kaikki. Samasta paikasta. Koko porukka. Joo. Olitteko viime vuonna täällä? Ei ole ikinä ennen käyty edes Raumalla. Tää on ihan ensimmäinen kokemus. Mutta provinssirokki rules. Tulee ihan niinku vanhana. Kaikki olette Laviasta vai? Kyllä. Porista saakka. Kivaa on ollut. Tiimi toimii. Mitä päin ritari on? Innerjaat. Kyllä. Entäs muut? Joo, me ollaan samassa paikassa. Me ollaan Hinnerjaat koko ryhmä. Me ollaan Hinnerjaat tultiin just. Me ollaan tuolla suuresta maailmasta sivistyksen kehdosta eli Ulvilasta. Ulvilasta, todellakin. Se on uusi kaupunki. Eikö se Ulvila ole hyvin lähellä Pori? Kyllä, äärimmäisen lähellä. Todella lähellä. Mistä päin olet? Jaa, Raumalta, Jani. Ja sinä olet kanssa. Joo, Raumalta kans, Jere. Selvä. Kyllä. Täällä on näyttävästä lehteä. Mä kattelen. Rovaniemi. Sieltä maalaskunta. Ja sinä myös. Kyllä. Turkista. Asun Suomessa. Olen asunut aika kauan. Melkein 7,5 vuotta. Ja nyt olet täällä niinku myymässä. Joo, olen. Jos olisit rakastaa. Tervi. Thank you.
Turkulaista herkua. Ei vää. Täällä on siistiä, vielä siistipaa kuin ulos. Backstage sauna. Menettekö illalla juhlimaan? Joo, no. Thank you.
Puoli vaan noita. Miten niin. Tuommoinen mies käy yleensä kahden naisen kanssa vaan? Puhtainen nämä kaverit. Mites tota yöllä satoi? Satoi, kuin te pärjäsitte? Yöllä satoi. Ihan tyrkeä, otettiin vähän ensin niin sateenvarjosta huomattiin, että jaa sataa, niin sitten tehtiin sateenvarjon mettä ja tanssittiin sadetanssia ja sitten loppuun. Täällä on tosi hyvät viilarit ollut ja viilit siis tän loistavaa olutta ja tyttöjen toivomus tosiaan, että vessapaperi. Ja sitten tämän suihkutilojen käyttö, niin mun mielestä se on aika huono, että on kauheat jonot aina, mutta siihen ei varmaan ole helppo saada parannusta. Työ oikeastaan ja ihan vaan mielenkiintoista, kun katsoin tuota bändilistaa, niin se on ottanut yhtä asiaa bändiä, mistä mäkin pidän tai kuuntelen joskus kaikille. Mutta siinä tullaan kuuntelemaan niitä samaan aikaan ja saa samaa piikkiä saada ilmatteeksi juoda ja muuta. Mikä siinä? Aina varmaan. Vaasasta. Jos, me olemme vaasalaisia. Jos sen kapelin jälkeen katsoo, niin... Vaasan veri ei vapise. Varmaan olette kuullut. Tämä on parhaiten järjestetty festivaali, mitä mä oon koskaan ollut. Niin täällä ei niin mitään rähinää eikä mitään muutakaan. Kaikki on hoidettu oikein hienosti. Moikka! Meneekö tää aamu-uutisiin? Thank you.
juttuja täällä on. Montako kännykkää on löytynyt? Mä en ole kyllä löytänyt yhtään.